hautaan. Tässä päivässä se on tapa. Al Dante voi kuulostaa vähän amerikkalaisen. Itse asiassa minä olen puoleksi amerikkalainen, puoleksi suomalainen. Suomalainen minä olen äitini puolelta, amerikkalainen taas isäni erään hyvän tuttavan puolelta. Tämä on amerikkalaista puolelta. Hei, aloitetaan tämä esitys. Minun linnatempulla, tämä on nimeltään verenvaihtava sirkki. Tässä katsotaan punainen linna, jota työnnetään nyrkin sisään. Nyrkin sisään, jos olet mainitsen, niin nyrkin sitä, mitä tulee tuo tulos, se alkaa muuttua välittömästi meidän sisiemme edessä ihan eri järjestelmäksi. Mitä pystyvät? Värivaihtava sirkki. Kiitos, kiitos, kiitos. Meidän kohti apuvaliin. Tuo kattoi myös paikalla, oli vahvaa. Tämä Haluaisitteko näin ilmailupäivän kunniaksi oppia, miten värivaihtava lintu tehdään? Sellainen poikkeuksellisesti, ja opetan teille, että näin voitte esittää värivaihtavan sirkkiä. Tempun salaisuus on siinä, että minulla on täällä kännissä salaluukku. Salaluukku. Tuossa on hyvin vaikea nähdä, että siinä on. Jos kaikki perustuu tähän salaluukkuun. Napsautetaan, otetaan tuo piilotettu linnan ulos salaluukosta. Nyt hyvin tärkeää. Ensin, ennen esityksen alkua, toinen sirkkilinna piilotetaan salaluukkuun ensin. Tätä ei missään nimessä saa tehdä yleisömerkissä. Vaan tuolla pukuhuoneessa tai sivussa piilotetaan jokainen linna aluksi salaluukkuun. Nyt hyvin tärkeää on se, että käsi pidetään aina näin, ei koskaan näin. Sitten otetaan se toinen liina, punainen liina, ja punainen liina työnnetään nyt sisään. Salaluukusta otetaan se piiloitettu liina pois. Otetaan näin, noin, tuolta noin, ja tuolta noin. Hyvät ystävät, näin meillä on täällä värivaihtava sirkkilinna, että kaikki tiedämme, miten se tehdään. Kiitos. Teillä on hyvä maa. Jaaha. Elämä sillä tavalla, että tähän seuraavaan tehtyyn ja tämän tarvitsen apua yleisölle joukosta, tarvitsen avustajan. Hei, Vaaja, Jussi, tulepas tänne näin. Tervetuloa avoin avustajalle. Tervetuloa. Joo, sieltä vähän varovattu. Sonia, tuleepas Sonia. Tuleepas mikrofoni johon minun tuosta. Näin, tervetuloa. Sonia, me tehdään kaksi temppua. Nimittäin ensimmäinen temppu on liinatemppu. Viime vuonna, jos olit katsomassa, kun olin esimerkiksi täällä. Vuosi sitten tein tempun, jossa Suomessa hävisivät ja muuttivat paikkaa monta kertaa. Nyt tehdään tämä sillä tavalla, että Sonja tulee vartioimaan, että solut eivät pääse tällä kertaa katoamaan. Kaksi liinaa soluun. Sonja, mitä sanot, onko oikea kunnon solu? On. Meillä on kaksi liinaa soluun. Hyvä ystävä. Ensimmäistä kertaa siten, että solu ja vartio. Sonja, hetki. Onko sitä, että minä voin? Eihän me linjassa. Ei. Sonja vartioinen liina. Me teemme ihan toisen tempun tässä välissä. Nimittäin minulla on täällä intialainen toivotuspussi. Ja se on ihan kyllä. Siellä ei ole yhdys mitään. Ei tällä puolella. Sonja, mitä tahansa sinä toivot tai ajattelet, ilmestyy tänne pussin sisään. Et ei tietenkään saisi se versua, vaan on joku sellainen, joka sopii tänne. Pussin sisässä. Sonja kokeile, että pussissa ei ole mitään. Ei ole mitään. Hyvä. Sonja, ajattelen. Mitä tapahtuu? Hyvä. Mistä käsin sinä näet, että sinun toivomus täytyy? Sonja ajattelen. Ai mitä? Arja. Hienoa. Kananmuna.
Kyllä on kymmenä kanavaa, ettei se on kanavana tempun, pystytään kanavana takaisin pystyyn. Tänne näin. Ja Sonja, kokeile, että sä tuossa kämmenellä, että sä yritä hävitä, kokeile, että mennä kasaan, että sä on kunnassa. Ota. Sonja, nyt pois. No, just noin. Välittömästi kanavana, ei yhden. Tämä minus meni, ei ole tarkoittanut kanavana. Ylös, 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 ja Sonja vielä vaan kokee, että onko kanava pussissa. Ei, Sonja. Ja nappaa ilmasta ja pussiin ja katsotaan. Tuliko mitään? Noin, hieno. Tämä, minä, tämä meni varmaan teistä vähän liian nopeasti. Minä teen tämän hitaan, niin että te näette, miten kanava temppu tapahtuu. Hitaasti, jos noin. Ja tämän jälkeen, ei ole tarkkoa mitään, mikäli tarkkoa mitään, Sonja kokeilee tasoista. Ja nyt hidastus. Siis lapin. Pistä tahansa. Näin. Sonja oli tyhjinen palo.
katsotaan miten tämä onnistus on. Minulla on tässä puolemmaksi. Nimittäin minä kerron, että minulla on uusi harrastus. Ja on tässä tämä minun vaatteeni. Sieltä puuttuu yksi vaa. Sonia, sinä valitsit tästä 250 palasta yhden. Sonia, kokeilehan. Onnistuuko minun palattani? Hyvät ystävät! Se on täydellinen! Yes! Kiitoksia Sonia. Sonialle vielä, että se tapoi. Kiitos! Mitä Sonia saatte takavasti? Tittaita pitkin noin. Näin. Noin! Meillä on tämän poikkeuksellinen näyttämä. Ensi vuonna minä tuon oman näyttämän mukana. Jaaha! Hyvät ystävät! Tehdäänpä sen puhu, jossa tarvitaan tätä laatikkoa. Näin ajan, olen aikaisemmin esittänyt temppuista, iso laatikko. Apusteeksi laatikko sisään, sinne työnnetään terät läpi ja sen jälkeen keskusta pois. Kukaan ei enää uskalla mennä tuon laatikkoon. Nyt tällä kertaa apusteena on tämä. Coca-Cola-pullo. Ihan oikea, ei ole kalan. Pistetään kokiskulkki tänne laatikkoon. Oikein, toista noin. Ja taas. Ja siellä se on. Tämän jälkeen terästen. Ja toista noin. Ensimmäinen levy suoraan läpi. Toinen terästen. Valtteri kohtaa esitystä. Vähän erittäin. Ja meidän kokiskurssi on nyt kolmessa osassa vielä peilejä. Aikeastaan kasatettuna kokiskurssi. Tuolta vain. Ja vielä. Nyt, jos kaikki menee nyt ohi samokin, meillä on täysin tehtyä. Että tämä on oikea kokiskurkki, niin täältä pitäisi tulla. Ja kokistaa. Se on näin. Niin kuin häivikä se toinen kappale. Mutta tämä on oikea kokista. Kyllä. Hyvä. No. Mutta me tehdään vaikka jotain.
Nimittäin seuraava tänne kaikille. Minun isäni lupasi tapasikin sanoa aina, että poika, tähtää korkealle, ettei kengät kasva. Äiti taas tapasi sanoa, että poika, älä ota karkkia tuntemattomia, ellei luvata ilmaista pyyntiä. Tuosta noin, järjetään näkyviin, noin. Päät kentäsi sen keskusta tuolta noin, ja tuosta noin. Suljetaan vielä tuukku. Näistä mitään ei ole ylimääräistä tuolla, kun mä vielä näytän, että tästä näin, tästä näin, tästä näin. Normaalisti minä olen kaksi avustajaa, mutta koska tämän näytön oli tuolla pikkasen hankalaa, koitetaan selvitä tästä ihan niin kuin kotona harjoitella. Pistetään tuosta noin. Taikasanakone. Tää jää koko aika näkyy. Ja yllätys. Tämän jälkeen tehdään sillä tavalla, että kiristetään. Tuosta noin. Otetaan taikasanakone pois. Meillä on päättäjää. Ja keskustelua. Päättää. Ja sitten katsotaan. Simsalabim! Ja jälleen se tapahtuu. Lähdettömästi ovat täällä kylmissä. No, tämän minä selvisin armeijasta. No, viimeksi kun minä tein tänä tempuun, yleisö meni ihan viimeksi. Me tultiin! Esille yhä uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Toppisi joku sanoa, että teetkin niin monta kertaa, että varmasti on. Sillä tavalla tämän tempun päätöksi, että otetaan vain yksi naru käyttöön. Yksi naru käyttöön. Ja vielä päät soutuun. Tuosta mieltä mitään. Nyt otetaan vähän vielä rengas. Teräs rengas. Ja hyvät ystävät, tuonne noin, hyvät ystävät, silloin se tapahtuu. Teräs rengas on täällä näin. Hyvät ystävät, tai herrat, kun menette kotiin, kokeilkaa tätä kotoa. Ellei onnistu, toimikaa niin kuin miehet, syyttäkää vaimoa. Kiitos. Meillä on yksi sentti jälkeen. Tämä onkin vaikeaa. Tässä tentussa tarvitsen lainaksi teille jotain 500 € paperiseteliä. Kenellä on 500 € tässä nyt lähtenä? Minä haluaisin sitä vähän lainata tässä nyt. Välittömästi. Ei ole 500. No hyvä on, hyvä on. Okei. 200 € tulee käydä. Jotka, no, hyvä. 100, 50, 20. No, näitä McDonald'sin alennuskihan. Kenellä sä olet täällä mitä tahansa paperilla? Onko sinulla kukkalo mukana? Ei, joo, onhan sinulla kaukkalo. Varmasti löytyy joku paperilla. Joo, sieltä löytyy hienoa, hienoa. Nimittäin. Tästä tulee sellainen mielenkiintoinen arvausletti, koska minulla on täällä kirjekuoria. Aha, sieltä löytyy. Joo, hienoa. Onko tästä löytyy? Älä mene, älä mene. Hei, hei, hei. Odotas, että tehdään sillä tavalla, että tämä raha ei pääse vaihtumaan tässä tempun aikana. Tee siihen rahaan joku sanan merkki, vaikka nimi kiinni. Niin, että me voimme tunnistaa. Kirjoita nimisiä. Nyt tätä 20 ei voi sekoittaa mihinkään toiseen 20. Hienoa. Mitä sinun nimi? Mitä? Linja. Okei. 20 €. Linja täällä. Aha, nyt tuli valo. Ei ole mitään. Minä teen vain takaisin käsin. Valojen näkökulmasta. Hyvät ystävät, tässä on tämän pieni 20 €. Minulla on täällä kirjekuori, kun olen 20 € tuohon odotettu. Nämä kirjekuoret on sinetyissä. Näissä kolmessa
on vain sana paperissa. 300 sana paperia. Tähän neljänteen minä asetan hänen 20, joka on niin kirja, mitä nimellä valitetaan. Ja tuon vain tähän pienemmäksi. Mielestäni vain, noin, katsotaan tarkkaan nyt. Se voi olla viimeinen kerta, kun näin. Ei olisi kyllä tuolla. Ohjeessa sanottiin, että raha tulee aina oikeudenomistajalle takaisin. Tänne 20 euroa, näin tuletaan kiinni. Vielä sinetti, punainen sinetti, täällä. Näin kaikki kolme kirjekuolta ovat samannäköisesti. Tämä 20 euroa. Tämä paperin palo. Minä sekoitan näitä keskellä. Niin, että kukaan ei tiedä, missä menee 20 ja missä menee paperin palo. Ohjeessa sanottu, että raha tulee aina oikealle ihmiselle takaisin. Nyt minä numeroin nämä ykkösestä neloseen. Saanko minä kyllä niin takaisin? Ai sinä annat sen. Hetkinen. Eikö se, näin minä olen tämän alun perin saanut täällä. Täällä on tämän. Minun numero on tämä. This is number one. Mitä? This is number two. Mitä? And this is number three. Jossain on 20 euroa ja muualla on näin paloja paperia täysin näin. Minkä numeron sinä haluat valita takaisin itsellesi? Ihan vapaasti. Ykkönen, kakkonen, kolme. Numero 2. Oletko varma? Et halua laittaa minne toiseen? Okei. Okay. Älä avaa vielä. Älä vielä. Nimittäin ohjeessa sanottiin, että me emme tarvitse enää näitä kirjoja enää olla. Hän on valinnut numero 2. Ja hyvin tuntuu palata tämä. Jaa. Kolmessa oli paperipalloja. Me otetaan täällä näin. Kaikki on näkyvillä. Ja hän on valinnut numero 2. Hyvin kiitos palaamaan tänään. Näin. No niin, hyvä kysymys. Raha tähti. Esitän tämän tänään ensimmäistä kertaa. Avaa, repäise kuori auki. Repäise sieltä päästä. Sieltä päästä. Minä. Tästä. Tätä ei ole pelottavissa enää yhtään mitään. Kolmessa oli paperin paloja. Ja ihmeellisellä tavalla tämä toimii telepaattisesti. Raha tulee aina oikealle omistajalle. Nyt katson tätä niin tarkkaan. Joo, aukaisi. Joo, näytä kaikille 20 euroa. Ota pois. Näppästä ylös. Sinä valitsit väärän numeron. Hyvät ystävät, minusta tuntuu, että raha tehtävä on esitettävä tänään tunnukyyssä uudelleen. Kuka lainaisi niitä kylpyä? Ai mitä? Tehty tähän valmiiksi. No hyvä, minä voin jättää niitä tuolta. Minä voin mennä aamulla kaupunkiin sitten huomenna. Ja tuota noin, sitten vielä sinne pankkiin. No hyvä on. Minä palautan tällaisen tilanteen, että raha pääsee katoamaan tulokkaan. Yllättävästi minä otin mukaan minun palovakuutuskumppani. Thank you.
Täällä lukee Rauhapalvelu, vain yksi verran. Laitetaan sitä päätä löytyy tälle. Enkä hetkinen, entä mitä Rauhapalvelusta löytyy. Täällä on 20 euroa. Mutta se vähemmässä kunnissa euroa lukee. Mikä nyt on? Liian. Hei. Kiitoksia. Oikein paljon kiitoksia seurasta. Teillä on siellä paljon varmaan katsottavaa täällä ilmailupäivillä Kokkolassa. Tai kulmukkia tietysti. Ja tervetuloa seuraamaan ihmeisesti ensi vuonna.